Moi! Moi! Me tehdään tänään Oipan kanssa video. Ja me tehdään tämmönen meikkivideo, eiks vaan? Joo. Joo, et Oippa meikkaa mut. Ja mä en oo tehnyt pitkään aikaa mitään videoita, koska mulla ei ollut mitään ideoita. Ja sitten mä oon kanssa miettinyt, millaisia videoita mä haluan tehdä. Mutta ehkä mä nyt rupeen vähän aktiivisemmin tekemään videoita. Joo. Eiks vaan? Joo. Mutta hei, aloitetaanko? Joo! Ja Oili on siis mun pikkusisko. Ja monta vuotta sä oot? Ei kun näytä tonne. Ja sano samalla. 2. Nyt aloitetaan. Joo. Eka sä voit Oili laittaa tällä mulle tätä meikkivoidetta. Mut kun mulla on nää ripsenpidennykset, niin älä laita tähän silmien lähelle, Jouko. Autaks mä sua? Mihin mä laitan tätä sulle? Tohon. No me voidaan laittaa sitä sulle tähän sieneen. Noin. Älä laita silmiin. Laita tänne enemmän. Ja nenää. Joo, hyvä. Hyvä. Ei kutita. Sä voit seuraavaksi laittaa mulle tätä puuteria. Oilille tuli vessahätä, niin me käytiin nopeasti vessassa vielä. Mutta jatketaan niinku nyt. Sä voit tehdä mulle nyt kulmat. Tähän missä on niitä karvoja. Siihen just. Kulmageeli. Avaa, sä voit ite nyt avaa se osat. Sitten tää. Onko se valmis jo? Aha. Sitten vielä vika juttu, kun ripsariihan me ei nyt voida laittaa. Sä saat valita joku näistä huulijutuista. Mä en ottanut nyt paljon näitä, mutta mikä näistä on hieno? No, laita mihin sä luulit, että se laitetaan. Joo, siihen. Nyt on hyvä. No niin, nyt tää meikki on valmis. Ja tässä ei niinku ollut mitään enempää, eiks niin? Kun mulle ei voinut... No onks ne hyvät? Tähän ei pystynyt nyt enempää tekemään, kun mulla on nää ripset. Niin ei pysty laittamaan ripsiväriä tai mitään luomiväriä tai silleen, kun sit joutuisi niin paljon pestä tai silleen. Kiitti kun katsoit videon. Okei, no niin, moi moi! Moi moi! Laita käsi tonne!